turhaan, aivan turhaan. Protestia tehdä tästä on murhaan, oikeus murhaan. Lopputulos tämä pelin kyllä on, lopputulos tämä pelin kyllä on. Soke tuomari se farsi tästä junailee, kun videoita opas koiran kanssa katselee. 12 minuuttia ja sekunteja 11. Sitten kädet levällään se jäljelle jailee. Sitten kädet levällään se jäljelle jailee. Mä suurin sekä kaunin, olen valtaa käyttämään, menkää pelaajat ne vaikka nurkkaan itkemään. Menkää pelaajat ne vaikka nurkkaan itkemään. Se varma maali olis, se näki soke erkikin, kun koko halli repes halki hurrahuutoihin. IHF-pilkkujansa siitä viilailee, vaikka väärässä ne paikassa aivan sijaitsee. Eikä korppi korpin silmä tule nokkimaan, vaan kavereille lahjaksi tää kulta annetaan. Sitä ristiä sä kantaa tuomaan ritä mukanaan. Mutta tervetullut Suomeen on tuskin konsanaan, mutta tervetullut Suomeen on tuskin konsanaan.